Porinavittomaa. Nostetaanpa ajankohtaisista asioista ensin, että Afrikan tähti. Aivan totta. Sehän siitä keskustellaan tällä hetkellä niin paljon, että ottaako Turun kaupunki pois sen lasten noista leikkipaikoista ja päiväkodeista vai mitä te? Mitäs mieltä sä oot tästä? No mä kerron sulle mitä mieltä mä oon. Koska mehän Saijan kanssa ollaan sellaisia, että me uskalletaan nostaa noita kissoja pöydälle. Mutta tadaa! Nyt me nostetaan Afrikan tähti. Nostetaan. Ja minun mielipiteeni on ollut siitä alusta asti se, että miksi varhaiskasvatusten työntekijöiden ei anneta päättää itse, mitä lapset leikkivät ja pelaavat siellä päiväkodeissa. Ja meidän suussa tämä on varmaan jo 4. puhkikulutettu Afrikan tähti. Ja mun mielestä musta on kasvanut ihan fiksu ihminen ilman rasismia, vaikka on pelannut välillä yötä päivää kavereiden kanssa Afrikan tähti. Mutta mitä mieltä sinä? No kyllä mun mielestä se on enemmän perheitä yhdistävä tekijä. Ja mun mielestä se ei ole rasistinen peli. Mun mielestä siinä on kyse pelistä, joka on tehty, joka on sen aikakauden 50-luvulla tehty peli ja kuvaa hyvin sitä aikakauden. Sehän on kiva seikkailupeli. Kyllä. Ja muistetaan, että tämä on kotimainen tuote. Kyllä. Ehdottomasti jatko. Suomalainen tuote. Kyllä. Ehdottomasti jatko. Jep.